Terve vaan. Tää otta, minä otan tuolla. Ai niin, kun on. No, pitää ottaa tuolla, niin otan hänsäkin saunapuuhita. Ai on nyt tuolla, kun se on kerran vuokralla. Pari päivää vielä. Päivän vuokra, niin on sama ajio sillä. Tuolla otan tuon puita, sama vuokra mennä ajoittaa ensimmän. Minä otan sillä. Ouvet sattaa vettä, ei tuu haittu mitään. Mä heitän tuon kauhan pois ja tuota. Ottaa sillä saunapuu, kasaan saunapuita, säkiin ota. Pikkusen sisuttaa parvekkeelle, minä saan sen tyhjentää siitä. Tää yhdensäkin. Vaan tuota sitten otan myöhemmin lissi. Vortilla sitten. Otetaan nyt täällä. Vähän lyhyemmät nuo piikit on
se lähtee. Katso, otanko yhden vai kaksi säkkiä. Yhden sekin ainakin. Ainakin tämä viiän nyt siitä. Poikki. Kuivo. Kuivo sanapuuka.
Sinne pitää ottaa tuota purkamassa pois. Just sopii tuohon. Pärvekkeli. Soppi just vai pärvekkeli. Perkele itikoita. Joo. Nyt satti alla, tai tuota, kato alla ainakin, että ei sattaa, niin se sopii. Pyrkämään ryppäinen pois. On itikoita ihan vinkkuu tässä nurkassa. Rattomaan kuormakuoka. Se mennessä tuonne päärältä kumartelemaan, mutta eihän se kumartelemaan sitä tuonne pinomotti. Täällä säkillä kyllä mukava käsitellä, noilla tukkipiikillä hyvä on nostella. Nostradamus. Niin. Tänne olla pitkä hihainen paita. Sylissä. Hyvin kyllä kuiva. Mä on kuivia puita on näissä säkeissä. Helvetti hyvä ja noppe tuota. Käijäläkiä ja rukkasen jälkiä. Hoppas. Siihen tuli syttypuita ja tuohon tuli sytty tuota hilua oot laitettu. Sen verran tuli puita siitä yhdestä säkistä. Ja hyvä. Nyt rupes vettä enempi sataamaan näin. Onhan tuo musta, onko ukkospilvi? Onpa musta pilvi. Tuo sattaa jo kovasti. No eipä sinä minä saan nämä nyt pois tästä. Nuo tuo töhkät minä vien tuonne mehtäviin sinne. Tää on ihan hyvä. Pitää katsoa iltapäivällä, jos ei mahdottomasti saa vettä. Minä otan vielä yhden säkin tähän. Nyt ei kun yltyy tuo vessa. Eikä tosiaankin helvetin muusta tullua tuosta pidi. Mutta ei tuota ukkunen ei ole kyllä jyris. Tuo on ihan kuin ukkospili. Tuosta tullua kohta vettä.
Mutta eipä siinä. Minä sain tämän nyt raivata nämä iltapäivällä pois. Jos ei kovasti saa vettä, niin minä otan yhden säkin vielä. Tässä saa sen purkoon, vaikka tuota vettä sataisi, niin se haittuu meni. Mutta ei tuolla kehto, kun laitella pitkään niitä, jos helvesti vettä sattaa. Joo. Kahtoutan sitten. Nyt on vähäksi aikaa. Yhden säkin ottaa, sitten pääsee syksyyn. Talven meneekin. Kyllä puillani ottaa sitten vuortilanne. Vuortilalissi. Piäskyt sirpattelu. On ainakin hyttysiä nyt piäskille. Pitäisi olla syötäväinen.